Moi, mä Antti ja tervetuloa uuden AV Moosi-asentajan jakson pariin. Hei, viime jaksossa se skuutti lähti palkinnoksi jollekin. Se oli ihan huikea menestys. Mä ajattelin, mä haluan tehdä toisen jakson teille. Enemmän skuutteja, parempi teille. Eli tämän videon skuutti lähtee arvontaan ja sinä siellä voit voittaa se ilmaiseksi. Kato, tämä jakso loppuu, niin saat ohjeet, miten osallistu kisaan. Tämä video on tehty yhteistyössä Kelly Barsin kanssa. Kelly Bars on Kelly Sildarun tekemä patukka. Kelly Sildaru on virolainen pro freestyle-laskija, X-Games-kamaa. Mä kelailin tehdä tämän jakson skuutin tämän Henry Barin mukaan, mutta mä tarvitsen vähän jeesiä tähän videoon. Mä tarvitsen niinku jonkun todella hyvä skuutin kasa ja messi. Mä voisin soittaa jollekin tyypille. Kenelläkään mä soittaisin? Joo. Hallo. No, Aave Moosi tässä, moi. Hei, mä oon kuvaamassa Aave Moosi-asentaa jaksoa. Mä teen Kelly Barsille. Tiedätkö Kelly Sildaru? Ai siis se laskettelija? Joo. Sitten voitti X-Games. Joo. Niiltä on tullut patukka. Ne halus laittaa arvontaan ilmaisen skuuti. Mä lupasin kasaan niille skuuti, mut mä en osaa päättää siihen osiin. Pystyt sä jeesaa mun? Mitä sä oot tekemässä? Äijä. Sä tiedät jo, mä stiisaan liikaa. Kyllä mä voin auttaa sen. Nice. Tuu F-ssä niin nopeasti kuin pystyt. Joo, no mun menee hetki. Okei. Okay. Moi. Okei, käydään hakee kassu. Äijä! Mitä äijä? Joo, hei, mun tarvitsee sun jeesi. Mun pitäis rakentaa custom skuutti. Okay. Mutta mennään kattoo. Mennään tsekkaan. No niin. Ei, huikee, jätkä tuli. Pahamaineeseen AV Moosin luolaan, missä Moosi aina duunaa sen, nää AV Moosi-jaksot. Mä oon ollut täällä ennenkin, niin kyllä mä tiedän. Mä sain Kassu Palenin vieraaksi, te ette tiedä, tää on mun unelmien täyttymys. Tiedätkö mikä on mulle hullu? No. Mä tiedän Kellin, ja mä oon itse asiassa ottanut yhteiskuvan, ja niin on osikin. Niin siis tuo Simple. Simple Sessionel, joo, mä otin Simple Sessionel, kuten se kaikki tietää. Kuva on tossa. Terkkui vaan Osille, jos katsotte tänään. Hieno kuva. Lepraa. Ja kiitos tälle tuotantotiimille, että ne osaa editoida nämä hullut kuvat ja kaikki efektit. Hei, mut niin, tosiaan, Kelly Bars, eli Kelly Sildaru, lähti messiin. Joo. Ne halusi skuutin mult, ja sanoi, että kasa mulle Aave Moosi skuutti. Mä olisin, että okei, kyllä mä voin kasa, mut sit mulle meni sormi suuhun, mä tarttin sun jeesiin. Se on tän näköinen patukka. Eli tää on siis, Virossa tää on tosi yleinen, jos sä oot virolainen, sä tiedät, mikä on kohukke. Eli ne on tämmösiä välipalapatukoja, mitkä on kylmässä. Tää on vähän niinku rahkaa, vois sanoa. Niin. Niinku maitorahkaa, mut patukkana. Mikä maku tää on? Kookos jotain. Okei. Okay. Se on coconut grab. No mä voin heti sanoa alkuun, että kookos ei oo mun lempi. Mulla on suklaa lempparia tälleen. Mutta onneksi Kelly Bar on kaiken makuja. Täällä on monta eri makua. Uikuttaa näyttä jo. Tää on germane. Otetaan pikku palanen tästä. Ai täällä on sisällä, mikä toi on? Karviaini. Tätä niin. Karviaini. Karviaini on syömässä lasagneen täällä. Tää on aika hyvä. Ei maistu kookos niin paljon, nää muut maistuu enemmän, nää marjat. Ja 5/5 menossa. Jos sä haluat ite... 5/5. Jos sä haluat ite maistaa tätä patukkaa, tuu käymään täällä Finnscooterissa, koska sä saat näitä ilmaiseksi täältä. Kannattaa olla nopea, koska näitä on rajallinen määrä. Jos käy hyvä tuuri, niin saat Moosin nimmari, jos Moosin on tullut. Tähän patukka. Hullu. Okei, hei, tässä on niinku sinistä. Sitten tässä on niinku mun kengis. Valkosta, vähän hopeeta. Niinku mun paidas. Hei, mulla on color matchi, selvästi. Sininen, valkoinen. Mä oon valmis. Ja pora. Koska me mennään kohta valitsemaan meidän osat. Jes, lähdetäänkö katsoa? Mennään se. Okei, jokainen skuutti siis lähtee käyntiin tietenkin dekistä. Ja se on niinku yksi tärkeimpi osi, ainakin mulle ja varmaan kaikille muillekin. Niin, värien perusteella enemmän tässä on sinistä, niin mennään tsekkaamaan joku sininen dekki. No, tässä on jo heti aika hyvät valikoimat. Tässä on bluntti. Onks tääkin bluntti? Joo. Sitten mitäs muut täällä on? Etikki. Onks tää AO? Mut nää on vähän liian... Tää ei edes oo sininen melkein. Se on tommonen vähän vihreä. Mun silmään heti rupes pistää tää tosiaan. Mä en tiedä, tietääks tätä dekkiä. Tää on Bluntin Colt V80. Vattinen. Niin, eli siis tämähän matchaa meidän patukkaa. Niin otetaan tää. Otetaan messi. Nyt me ollaan dekki hommattu ja seuraavaksi mitä puuttuu? Renkaat. Otetaan renkaat, mennään tsekkaan. Kato. Miksi täällä on renkaiden mukaan sormidekkejä?
onks nää myynnissä FSS nykyään? Kyllä. Okei. Itse asiassa ennen kuin valitaan renkaat, mä näytän teille yhden trikin. Tulkaa tsekkaan. Täällä on tämmöset rampit. Chillisti. Nyt mennään katsomaan. Ja moni, jotka on seurannut mua tai Mandemia, niin tietää Akut Jampiaisen. Ja Akut Jampiainen on menehtynyt niin kuin luonnollisista syistä vanhan iän vuoksi. Eli rest in peace hiljainen hetki. Ja nyt renkaat. Meillä on kovin isot valikoimat, koska mä haluan, että ne on valkoiset. Tai no itse asiassa onhan tässä jonkun verran kumminkin. Mutta tosiaan pitää olla valkoiset, koska meillä on nyt jo sininen dekki. Eli mitäs nähdään? Onks nää radix? Mitkä nää? Eagle. Nää on Eagle. Sit mitä täällä on? Chopstickkejä, lisää Eagleja, AO-renkaat. Näit mä en edes oo ikin nähnyt. Nää on itseasiassa varmaan kaikista siisteimmät. Mitä mieltä Moose? Eiku en mä edes halua kysyä sulta. Mä valitsen. Mä otan nää. Eli AO-renkaat lähtee messiin valkoista. Ja nyt meillä on matchi täällä mukana. Meillä on kaikki mitä me tarvitaan, sininen ja valkoinen. Ja nyt ruvetaan vaan sekoittelemaan mitä kaikki osia me tarvitaan nyt. Meiltä puuttuu tanko. Gripit ja kaikkia muut pieniä osia. Mennään tangolle, iso osa seuraavaksi. Aika paljon valikoimaa, mutta tää on mulle aika helppo, koska mun oma sponsori ja mä oon ajanut Phoenixille monta vuotta, niin mä en edes rupee miettimään. Otetaan Phoenixit e-tanko. Nää on ihan uudet. Menkää koppaa, Finskulterista. Okei, ja et me saatais toi tanko kiinni, me tarvitaan vielä pari juttua. Ja forkki on yksi niistä, eli mennään forkkeen puolelle. Okei, no niin kuin aina Finscooterissa täällä on vähän liian isot valikoimat, niin tää on aina vaikea päätös. Mut me ei tietenkään voida sekoittaa näitä värejä, kun meillä on kaikki ne perusvärit mukana. Me ei enää haluta mitään kultaista, vihreää tai sitä. Niin otetaan musta forkki nytten, kun ei oo niinku täysvalkoisia, ne on kaikki harmain. Niin musta sopii meidän tankoon. Tää on mulle aika helppo, koska mä haluun supportaa Anonymous, ne tekee kovia renkaita ja kaikkea muutakin. Niin otetaan tämmönen uusi Anonymous-forkki. Ja no tää on aika helppo. Otetaan SS heti mukaan, niin Anonymous myös. Mätsä. Mitä meidän mob-skootterista puuttuu? Niin käsikrippiin. Mennään tsekkaan käsikrippiin. Tääkin on aika helppo. Se on pakko olla joko jotain niinku vaaleeta. Mutta tää on vähän niinku läpinäkyvä, me ei haluta sitä. Niin sininen, tai musta, tai sinimusta. Otetaan niinku molemmat. Kaikki samassa. Mennään näin. Bluntin käsikripeillä mennään. Mitä puuttuu? Headsetti. Headsetti next. Yleensä otetaan aina FS headsi. No FSS me ollaan. Mut switch upataan nyt. Katsotaan, otetaan jotain uutta. Kokeillaan jotain uutta. Mä en tiedä, mä tykkään vaan tästä, miten tää lukee tässä. Mä tykkään tosta fontista. Niin mun puolesta mennään etikin. Alright, eli vieläkin jää puuttumaan yksi aika niinku tärkeä osa, ja se on dekkikrippi. Muuten lähtee vipit ja kaikki luistaa alta, jos me oltais pelkällä täällä hienolla sinisellä laudalla. Niin täällä on vaan, periaatteessa meillä on yksi vaihtoehto, mikä on pakko valita, mikä mätsää näihin. Ja se on tää Enzo Commeaun, eli Commuluxen Signature AO-krippi. Pakko heittää shoutoutit Enzolle. Enzo on ollut pitkään yksi mun lempiajajista. Ja se on ihan sairas rankalainen. Ranskalainen on nuori mies. Kyllä se tulee siitä vielä joku päivä. No niin, hei! Voitopuolella. Nyt kattokaa mikä matchi, color matchi, hullu. Ja kato, vertaappa näin kaikkeen. Kelly Bar, sit Enzo ja Dekkikrippi. Aika hyvä, vaikka itse sanoin. Nyt olisi aika mennä koko lauta. Mennään sinne. No niin, nyt ollaan taas backerillä. Kyllä, tässä on meidän osat, mitä Kassu Paleen valitsi. Todella tyylikkään näköinen skuutti, mä oikein yllätyin. Tästä tuli semmonen, niinku, mitä itsekin ajaisin 100%. Niinku, todellakin. Jos vaan ajaisin Bluntille myös, mutta ei pysty. Me voitaisiin esitellä vähän tarkemmin nämä osat. Aloitetaan tästä dekistä, ja dekiksihän meille tuli Bluntin Colt-dekki, tällainen mikä vaalean sininen väri. Joo. Tää on todella tyylikäinen. Jos te tiedätte mitä Colt on, niin Colt on hiitti. Hiitti, lit. Jep, lit. Tää on 50 senttiä pitkä, 12 senttiä leveä, tässä on 82,5 ohjainkulma, integroitu hettube, niin kuin näkyy, uusi Bluntin
toi nailon jarru. Ihan flätti pohjainen. Eiköhän punnita tää. Katsotaan paljon poika painaa. Ok, kommentoikaa alas paljon veikkaat, että se painaa. Mä sanon kilo. 800 grammaa. Mä olin väärässä. 1,495, eli 1,5 kiloa. Kyllä. Ei ja... ole turha painava. Ei kyllä. Sitten tulee meikän lemppari koko skuutissa, eli tietenkin Phoenixi Tanko. Tää on 60 cm leveä ja korkeut tällä on 64 cm. Alumiinitanko. Joo, alumiinitanko ja tässä on slitti. Me saadaan slitti pois. Joo, koska me käytetään SCS. Ja tosiaan, jos sul käy tuuri ja sä voitat tän, niin sä voit tietenkin leikkaa omat mitat. Jos on liian korkea, liian leveä, niin älä huoli siitä, sillä ei ole mitään väliä. Niinpä. Mut se on alumiini, eiköhän punnita se. Joo, tää on pakko olla kevyt. Toi painaa 827 grammaa. Jep, aika todella kevyt. Todella kevyt. Meillä on tarkka vaaka. Aave muosi asentaa täällä ei pelleillä. Joka grammalla on väliä. Kyllä. Forkiks Kassu valitsi mustan Anonymouksen SS Forken. Tähän mahtuu 120 milliset renkat. Niin muuten mahtuu tuohon meidän dekkikin. Okay, mä en edes tiedä nice. Tuota. Nice. Hyvä tuuri. Hyvä, kerrot. Joo, SS Forkki, integroitu Crown Race. Eiköhän punnita. Laitetaan vaan. Se painaa 329 grammaa. Eli kevyy tosi. Haluatko ottaa seuraava osa? Kyllä. Eli siis renkaat. Pistetään homma rullaan. Vitsi oli oma keksimä. Niin A-renkailla mennään. Nää on valkoiset ja näissä on toisella puolella ei ole mitään kuvioa. Ja toisella puolella on tommonen. Eiköhän punnita nää renkaat. Joo. Nää painaa 233 grammaa. Kevyttä tuotetta kehissä. Onko saman painoista renkaat? Katsotaan. Aa, muuten. Ei joo! 232! Tää on skämmätty. Aalle viesti. Laita kevyempi rengas taakse, niin pyöri piffi. Joo. Tää on gramman kevyempi. Grammalla merkitys. Kyllä. Grammat... Niin me sanottiin. Usko Kassu Palen sanoo. Grammalla merkitys. Joo. Seuraava osa. SCS Kassu Palen valitsi. Anonymous SCS:n musta forkki, musta SCS sopii hyvin yhteen. Musta tanko, Phoenixin musta tanko. Oversized SCS, eli otetaan tällä kertaa shimi pois, koska meillä on oversized alumiinitanko. Tulee 4 pultilla. Oikein hyvä. Punnitaan tääkin. Katsotaan. Se painaa 216 grammaa. Ja sitten päästään tänne käsikrippeihin, mitkä on mun mielestä ihan sikasiisti. Noi on makea. Niinku oikeesti. Käsikripit on yleensä niin tylsät. Joo. Ja sit nää niinku matchaa ihan täydellisesti. Nää on tämmöset tie-dye vähän niinku kuvio. 5x5. Niin Bluntin käsikripit tietenkin ja Bluntin dekki. Ei ihme, että matchaa. Ei meidän tarvitse näitä punnita. Ei tarvitse. En mä tiedä kukaan, kuka punnitsis käsikrippiä. Ihan sama. Niin, mä otan seuraava osa. Headsetti. Kassu halusi olla vähän erilainen. Ei ottanut Finnscooter-headsettiä tällä kertaa, otettiin Etikin headsetti. Meille tuli uudet Etikin kaamat, niin sieltä tuli myös headsettiä, niin laitetaan testi. Se on hyvä olla erilainen, lapset, muistakaa. Ja headsettiä ei tarvitse punnita. Ei tosiaan. Sitten vika osa, Kassun Homie, joo. Enzon. Comulux. Kyllä, dekkigrippi. Tääkin matchaa todella hyvin tähän meidän. Täydellinen color match. Soittakaa mut, jos te tarvitte apua skuutelle. Älkää oikeesti. Mä voin exposea se numero. Joo, numero on tossa. YKY. Mut hei, oikeesti shoutoutti Enzolle. Jos teet kiinnostaa skuuttaus ja sairas striittiskuuttaus, menkää tsekkaa Enzo Comulux videoita. Big shoutout. Hei, tässä olisi nämä osat. Lähetäänkö kasaan? Pretty much done. Let's get it. Yes. Alright, aloitetaan asennus tästä dekistä. Mitä? Ronaldinho! Oh. Tosiaan. Yksi. Ranska voittaa. Aloitetaan ihan eka sillä, että laitetaan tää hieno dekkigrippi. Viilellään vähän sitä ja laitetaan sitä dekkiin kiinni. Mä sain viime jaksossa vähän palautetta, kun mä laittanut dekkigrippiä tonne taakse, niin laitetaan sen ihan taakse asti. Sitä varten mun pitää irrottaa jarru, niin irrotaan jarru seuraavaksi. Noni, nyt on jarru irrotettu. Siinä se Enzo komeilee nyt. Kauniisti. Nyt on dekkigrippi laitettu. Tossa on reikä jarrulle. Pystyy kiristelemään jarru. Ja ei voi enää muuten valittaa Mooselekaan. Ei voi. Laitetaan jarru takas kiinni. Noin. Nyt on jarru laitettu. Joo. Laitetaan seuraavaksi headsetti. Joo, make sense. Laitetaan ylä headsetti. Muistakaa round race.
ja hattu. Sitten... Oh, it's looking so good. Kyllä, sitten Anonymouksen SS-forkki. Itse asiassa pikku shoutoutti Anonymoukselle. Mä ajan tuolla forkilla tällä hetkellä. Ja pakko sanoa, että on hyvä. Ei kuulu niin pahasti ne Smitti-kohatkaan, tiedättekö te tosta noin, missä Smitti ei tehdä. Niin se on auttanut ainakin meitsiä. Ja kestänyt vielä. Joo, tosi hyvin. Mua on tehnyt droppeja kaikkia, kestänyt aika hyvin. Ja just se, että se ei kuulu tosiaan siitä Smitin kohdalta, niin sit sä saat aina vaihdettua se pultia ja kaikki, ei mitään ongelmia. Pikku shoutoutti vaan siihen. Nice. Laitetaan sitten SCS. Ai. Anonymouksen SCS-forkki. Tää sopii niin ihanasti. Ei tarvitse kolikkotemppua. Ihan kuin puolukkaa piirakkaa. Kyllä, juuri. Otetaan toi shimi pois, koska meillä on Phoenixin oversize tanko. Niin... Et sä nyt mitään tommosia ei tarttunut. Moosi otti jo pihdit käteen, mutta meitsi sormet on kuin pihdit. Sit vaan topcappi ja pultti ja kiristetään SS. Toi on ollut iso ongelma mulle. Jos te olette joskus kokenut mun skuuttia, te tiedätte, mun skuutti heiluu aina. Älkää ottako mallia musta. Mun pitäis ottaa joskus drop testi Kassu Paleni skuutin. Joo. Itse asiassa mä haen sen tähän väliin. Voidaan me tehdä se tässä vaan. Ei tarvitse muuta kuin kuule. Niin, drop test. Tässä on meitsin kelkka. Siellä loistaa mun Anonymous forkki. Ja omat Signature-renkaat, mitkä on tulos Finnscooterin, älkää huoliko, älkää spämmikö. Kohtsaatte. Heti kun ne on Euroopassa, ne on myös Finnscooterissa. Okei, okay. Eiköhän tehdä drop-testi Kassu-skuutin. Mä uskallan veikkaa. Vuosia tuli jo paha olo. Aave Vuosi asentaa. Nyt se masentaa. Mä uskallan väittää aika hyvällä niin kuin todennäköisyydellä, että tää skuutti tulee kuulostaa paremmalta kuin mun. Me pyritään siihen. Katotaan sit kohta. Noni, nyt on SS-laite pyörii smoothisti. Kyllä. Laitetaanko seuraavaksi renkaat? Haluatko laittaa eturenkaan, jos mä taion takarenkaan paikoille? Joo, tää on vähän niinku tiedätkö formula pitstop. Kyllä, ollaan yhtä nopeita. Joo, yhteistyö. Hei, tosiaan, mä lupasin sanoa tän videon aikana näistä kellybarseista. Elikkä tosiaan tää skuutti, mitä me tässä Kassu Palenin kanssa rakennellaan, lähtee Kellyn Instagramiin. Tossa on se niiden Instagram-osoite, Kellybar Suomi. Sinne tulee ohjeet, miten osallistut tässä skuutin arvontaan. Ei pitäisi olla kovin vaikeet ja jokaisella teillä on aika hyvä chanssi. Kyllä. Niinku, ei kannata missaa tätä. Jännitys tiivistyy, kumpi on nopeampi, rengasasento ja Kassu Palen. Ja Kassu Palen voittaa! Valmis! Mulle ei. Ui, kun pyörii smoothisti. Huhhuh! Tää rullaa! Moose! Nyt tulee kaikista ärsyttävin kohta, mut ei silti niinkään paha. Eli siis slitin leikkaaminen. Kyllä. Jos sä haluut joskus, että sun slitti leikataan, ei hätää, me täällä Finnscooterissa sahaillaan, niin me sahataan terästankoja, me sahataan alumiinitankoja, me sahataan titaanitankoja. Ei mitään, otat vaan yhteyttä Finnscooteriin, me kyllä sahataan. Ja aina jos on jotain niinku kysyttävää niinku skuuteista, että rätisee tai jotain, niin Finnscooter myös huoltaa kelkkoja. Kun multa tulee esim. Kysyt tosi usein, niin miksi ne multa kysyt, en mä tuu huoltaa teidän kelkkoja. Sitä varten Finnscooter on täällä. Kyllä. Eli älkää pelätkö, Finnscooter hoitaa hommaan. eiköhän saata slitti. Jop. Ja hiki tuli maas. Noni, nyt on slitti sahattu, sopii SCS. Eiköhän laiteta tanko kiinni. Tartteeko kolikko temppuu? No ei tarvitse. Chillisti. Katsotaan vaan, että tanko menee suoraan ja kiristää pultit. Noin. Mitä puuttuu? Sitten enää käsikripit ja tää custom complete on valmis. Ja sit vielä baarendit. Ai niin, meillä on alumiinitanko. Näitä baarendia pitäis vuola. Hei Kassu! Tää on alumiinitanko, meidän pitää vuola baarendei. Haluatko, että me vuolaan vai laitetaanko me toiset? Ei meillä ole mitään aikaa vuolla. Eli kirsikana kakun päälle, niin heitetään tähän Odin alumiinibaarendit.
Ja mä ajan itekin Odille, niin tää on shout vaan out-tii. Komplimenttaa tätä kompletea. Eli Odi alumiinibardit, ai ai. Ja jos te ette tiedä miten nää toimii, niin tässä on pieni kuuskulma. Ja sit tossa on mutteri ja se kiristyy. Ja sit nää niinku suurenee. Ja sen takia ne jää siihen jumiin. Ja yksi vinkki, jos sulla on tämmöset, älä ikinä kiristä niitä niinku ihan loppuun. Silloin ne menee rikki, nää kräkkää. Mulla on käynyt toi niin monesti. Siinä nyt nois. Ai oi oi oi. Pakko sanoa, aika germanen kompletti tuli. Sanokaa alhaalla kommenteissa, että mikä on paras siistein kompletti, mitä te olette nähnyt AV Moos asentaa jaksossa. Joo, mä haluaisin tietää. Laittakaa kommentti ton alas. Sanokaa jakson nimi, numero. Vieras. Vieras nimenomaan. Katsotaan, pistäkää pikku kommentti, mikä se on. Laittakaa. No niin, tällainen custom kompletti tuli Kassu Palenin valitsemista osista. Ihan sairaan makea skuutti. Huhhuh, tämmönen sinimusta. Mä voisin nopeasti käydä nämä osat vielä läpi. Bluntin dekki. A on dekkikrippi. A on valkoiset renkaat. A on laakerit. Anonymouksen musta forkki, Etikin integroitu headsetti, Anonymouksen SCS, sitten Kassun suosikki eli Phoenixin alumiininen T-tanko, tää oli tosi kevyt, ja sit vielä Bluntin käsikripit ja Odin alumiinibaarendit. Eiköhän tehdä drop test. 5/5. Aika smoothi. Otetaanko tää samaa vippitesti? Haluatko tehdä? Joo, meitsi voi tehdä. Ai ai, kova germani kelkka. Kyllä, stiisaa vaan. 5/5. Jos sä haluisit stiisaa tän laudalla, niin menkää @kellybarsuomi, osallistukaa tähän arvontaan. Ja sulla on hyvä chanssi voittaa tää. Ja vielä nopeasti tsekataan paljon tää painaa. Eli tästä tuli 3 kiloa 533 grammaa. Piti vähän double checkaa tosta. Mut tää ei oo tosiaan painava. Mun oma kelkka painaa lähemmäs 5 kiloa. Et tää on niinku ihan jokaiselle sopiva. Täydellinen lauta. Mä oon oikeesti ylpeä tästä laudasta. Mä en tiedä teistä. Please jättäkää kommenttia ja kertokaa. Mä luen muuten kaikki kommentit tästä videosta. Kommentoikaa, mä saatan jopa vastaa teille. Hei, kiitti Kassu, kun tulit jeesaan mua tossa kuulinkaan. Kiitti Mooselle. Ja iso shoutti myös Kellybaarille, että ne mahdollisti tämän videon. Ja että te voitte voittaa skuutin. Tää on kaikki Kellybaarin ansiota. Ei muuta kuin onne kisa. Jep. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moro moro.